Jaakko Takkalainen, olette kohta 30 vuotta työskennelleet toimittaja. Mikä se teidät takana lähtemään tälle uralle? Käytännön syyt. Juuso poika ilmoitti tulostaan vuoden alussa 1985 ja opiskelija Takalainen joutui hakeutumaan palkkatöihin. Oliko teillä muita urausvaihtoehtoja tässä vaiheessa? No, jäljet hieman pelottavat. Äitini on opettaja ja teoriassa minusta olisi voinut tulla suomen kielen opettaja. Suomen nuorison parhaaksi minusta ei tullut opettaja. Lähes 30 vuotta samalla uralla, ei suinkaan samassa työssä, on pitkä aika. Oletteko missä vaiheessa miettineet, että olisi sittenkin pitänyt lähteä seuraamaan äidin askelmerkkejä tässä elämän uralla tai jotain muuta katumusta tässä esiintynyt? En ole kyllä katunut koskaan, hetkiäkään. Oliko teillä mitään muuta syytä lähteä tälle toimittajan uralle kuin se, että jotain piti ruveta tekemään, kun lapsi oli tulossa? Ei käytännössä. Minulla oli harrastuksena kirjoittaa kirjallisuuskritiikkejä ja kätevin tapa hankkia rahaa oli tehdä harrastuksesta työ, eli ruveta toimittajaksi. Jos jossain vaiheessa huomaatte, että olette te valinneet toisin, niin syytättekö lastanne? En. Kaikki virheet ovat ihan itse mietittyjä ja itse tehtyjä. Mutta olette tunnettu myös journalistisesta vainostanne ja kyvystänne kaivaa asioita ja haastattelussa erilaisia näkökulmia esiin. Sitten myös uteliaisuudeksi kutsutaan. Onko tästä uteliaisuudesta ollut? Miten luonteenomaista tämä uteliaisuus teille on? No, olen kovasti utelias. Naisystäväni pitää sitä rasittavuutena, mutta tässä työssä siitä on selvää hyötyä. Esimerkiksi jos joutuu etukäteen epämiellyttävän puolueen epämiellyttävää kansanedustajaa haastelemaan, niin uteliaisuus auttaa etsimään juuri tästä henkilöstä positiivisia asioita. Teillä ensi vuosi on juhlavuosi, 30 vuotta toimittajana. Miten näette juhlia tätä? Tämä tuli niin äkkiä, tämä kysymys, että en ole vielä miettinyt sitä laisinkaan. Onko teillä tulossa juhlan julkaisua, näyttelyä, vastaanottoa, ilotulituksia? Ilotulitus kuulostaa hyvältä, se on paras tapa käyttää rahaa, on ampua se taivaalle ja tuottaa iloa ihmisille, mutta rehellisesti sanottuna en ole vielä miettinyt sitä laisinkaan. Kiitoksia haastattelusta. Kiitos.